Ja päiväasunto on tämä. The Slide ja luisti liukurata. Tänään meillä on päivän aiheena seksi, itsetunto. Ja meillä on taas haastateltavana täällä Rosa Meriläinen. Tervetuloa. Kiitos. Haluatko kertoa itsestäsi vähän lyhyesti? Mä olen kirjailija ja sitten myöskin piluilija. Mulla on muun muassa tällä hetkellä Suplassa, joka on tämmönen podcast-kanava, niin semmonen Lipstick Mafia podcast pyörii, missä puhutaan seksistä. Mutta että paljon teen muutakin, kuten vallankumousta. Vallankumous, hyvä. Mulla meni nuorena tosi pitkään ennen kuin koskaan sain orgasmia. Mutta kyllä tykkäsin seksistä tosi paljon, että eihän se että seksi itsessään on se tavoite. Mutta että sekin vaatii tavallaan semmoista hyvää seksi itsetuntua, että on sit sinut sen asian kanssa, että ei laukee niin helposti tai mikä sit onkin. Että ainakin itse koin silloin nuorena vähän siitä häpeää ja ajattelin, että musta on jotakin vikaa. Miten sä sitten pääsit siitä yli tai mikä siihen auttoi? No, en mä sitä nyt se oli ehkä enemmän, että se oli joskus hankala jossakin yhdellä jutuissa, että kuitenkin kun on ollut hyviä pitkiä miessuhteita, niin ei se nyt sitten oman turvallisen kumppanin kanssa, niin kuin monet muutkin murheet on pienempiä. Että on ollut sitten helppo olla omanlaisensa. Että se kai on se seksi itsetunnon perusydin. Ja sitten tietysti se, että kyllä mulla auttoi se, että mä aloin masturboida. Ja sitten myöskin hankin seksileluja. Että mä en ollut ollenkaan sellainen teininä jotenkin hoksannut omatoimisesti kauheasti masturboida. En todella aloittanut seksiharjoittelun suoraan penetraatioseksistä miesten kanssa tai poikien kanssa. Ja se on ehkä myöskin yksi syy, minkä takia mä oon nykyään semmoinen rukkaamisen puolesta puhuja ja saarnaaja. Että mä uskon, että masturbointi on tosi hyvä tapa tutustua omiin haluihinsa ja miltä itse tuntuu ja mistä itse tykkää. Mutta myöskin semmoinen konkreettinen rakkauden teko itselle. Ihan jo siis sillä, että kun itse silittää näin, niin iho alkaa erittää semmoista onnellisuushormonia. Ja iho on sillä lailla tyhmä elin, että ei se tiedä, että sä silität itse. Se on ihan sama vaikutus, että silittääkö toinen sua vaan itse. Niin mä myöskin silittelen itteeni joka päivä. Tosi mielenkiintoista. Että jotenkin semmoinen, että sille ei voi mitään, että kun meidän yhteiskunnassa on tosi paljon naisvihaa ja aina ei ole niin helppo tykätä itsestään, niin sitten ainakin voi tehdä konkreettisia rakkauden tekoja itsensä kohtaan ja sitä kautta antaa sit vastapainoa niille semmoisille yön synkille ajatuksille, mitä varmaan itse kullekin välillä mieleen tulee. Jännä, mä törmäsin semmoiseen itsetuntohaasteeseen, missä 30 päivän ajan katsotaan itteensä peiliin ja silmiin ja sanotaan, että minä rakastan sinua, minä todella rakastan sinua. Ja siinä siis nainen oli kirjoittanut jutun, missä hän oli tehnyt tämän ja miten se aluksi tuntui huijaukselta, että tekee näin. Mutta tommonenhan vaikka itsensä silittely, niin sehän olisi hyvä tapa aloittaa, että sun ei tarvii sanoa sitä itselleen, että mä rakastan sua, vaan se voi osoittaa tavallaan fyysisesti. Niin just. Ja se voi olla tavallaan semmoinen just, että jos lähtötaso on semmoinen, että kokee itsensä rumaksi ja huonoksi, niin että on tavoitteena se, että pitäisi heti ruveta rakastamaan itteensä, niin se on aika paljon vaadittu. Että jos ihan vaan auttaa sitä, että sietäisi itteensä ja jokseenkin. Ihan ok. Niin, kyllä mä kelpaan, että näillä mennään. Mutta että sen lisäksi tietysti, että ei se musta ole pelkästään itsestä kiinni, että kyllä se hyvä seksi itsetunto yleensä vaatii myös sen, että saa muilta ihmisiltä positiivista palautetta. Eikä meille ihmisille riitä se, että kuitenkaan että se positiivinen palaute on se, että äiti katsoo lempeästi. Että kyllä se vaatii sen, että ne ihmiset sitten
omat kumppanit ja seksikumppanit tai seurustelukumppanit niin antaa positiivista palautetta päivittäin sekä liittyen ulkonäköön persoonaan. Niin siitä sitten, kun kuitenkin niitä pahojakin ajatuksia tulee mieleen tai näkee asioita, jotka sitä omaa itsetuntoa horjuttaa, niin meidän mieli vaan uskoo kaikki sen negatiiviset paljon voimakkaammin. Niin sitä vastaan pitää saada hirveästi lisää. Että jotenkin semmonen, että musta on ihan ok myös kärttää kehuja. Ja sitten on siihen kehujen vastaanottamisen taitoa se, että vähimmäisvaatimus ei ala itseä vastaan kuullessaan kehun, mikä on varmaan myöskin tosi niin kuin suomalainen peruskursailutapa. Kyllä se sillä tavallaan torppaat sen toisen kehun, että mä olisin että hei, se on kaunis paita. Tää nyt on vaan vähän Niin, klassikko, ei tää mitään oo. Ei se on niin helppoa. Me kuitenkin tiedetään, että tosi monella on niinku hirveästi epävarmuuksia ja naisilla, nuorilla naisilla varsinkin omaa ulkonäköön liittyen ei luota omaan kauneuteen ja haluttavuuteen. Ja se on tietysti ihan niin konkreettinen nautinnon este, että se vie ajatukset niin sellaisille urille, jotka ei kauheasti niin edistä nauttimista. Ja sitten tietysti ihan niin fyysisesti, jos jännittää, vaikka yrittää vetää vatsaa sisään samalla kun panee, niin ei silloin mitenkään orgasmia voi saada. Ja sitten me tiedetään, että tosi monella naisella on vatsaan liittyen issue. Että on se, että jos seksän aikana toinen hellittelee vatsaa, niin se onkin semmoinen, että vie ajatus, että voi ei, nyt se tuo huomaa, että mulla on röllykkä. Sellainen, ehkä se muutenkin tiesi, ehkä se ei haittaa. Tai että jotenkin siitä ylipääseminen yhdessä. Että joko niin, että ei halua, että seksin aikana kosketaan vatsaa, koska on itsellä siinä hankaluuksia tai huono seksi itsetunto siihen liittyen. Ja että mies voisi auttaa siinä tai kumppani voisi auttaa siinä, että hyväksyy sitten kehonsa kaikki kohdat. Ja kyllä siis, vaikka siis ulkonäköpaineet on ilman muuta naisilla paljon yleisempiä ja voimakkaampia, mikä tiedetään jo siis syömishäiriötilastoista, niin ei miehetkään niistä vapaita ole. Että kyllä mä oon Elena, voiko sä tulla mun kanssa? Eikä pelkästään siis peeniksen kokoon liittyen, vaan ihan se, että voiko nainen tykätä miehestä, joka ei ole lihaksikas helposti. Että kyllähän me nyt toisistamme vaatteetkin päällä nähdään aika paljon ja että jos on valittu, niin silloin on valittu. Just se itsetunto ylipäätään poikiin ja miehiin liittyen just se, että miesten pitäisi olla jotenkin tietynlaisia tai että pojille opetetaan jo ihan pienestä pitää, että pitää olla liikunnallinen ja sit sä oot, niin sit sä oot joku kiltti tai sitten jo sieltä, että jos on vähänkin femiininen poika, että se on huono asia. Tai joku itkeminen, minkä takia varmaan miesten on vaikea puhua tunteistaan, koska jos menee liian syvälle tasolle, niin saattaa vaikka alkaa itkettää. Ja se on jo pienestä pitäen turhan monilta pojilta siihen. Tuonne sanonta, että pojat ei itke. Ja sen takia mä uskon, että feminismi vapauttaisi kaikki. Että, ensinnäkin tietysti, että kun sukupuoli ei rajoittaisi omaa käsitystä itsestään, että sitä voisi olla rehottaa omanlaisenaan minä näen. Mutta myöskin, että ei olisi semmoisia tosi monella on myöskin hassuja käsityksiä siitä, että mitä miehet haluaa, mistä miehet tykkää tai mitä naiset haluaa, mistä naiset tykkää. Et kun huomattaisiin, että hei, mulla on yksilöit kaikki. Ei ole mitään sellaista asiaa, mistä kaikki naiset tykkää. Ei ole olemassa mitään sellaista asiaa, mistä kaikki miehet tykkää. No paitsi tietysti rakkaudestahan kaikki tykkää. Rakkaudesta ja positiivisesta palautteesta, siis sitä yleisiä juttuja. Mutta että jotenkin se, että saisi kohdattua sen petikumppanin omana itsenään avoimesti ja myöskin tutustua juuri häneen ja hänen persoonaan ja vartaloon ja mielihaluihin, eikä luulla tietävänsä sukupuolen perusteella, millainen se toinen on. Et se varmaan ne semmoiset luulot ja ennakkoluulot ajaa myöskin semmoiseen suorituskeskeiseen seksiin, jossa sitten yritetään toteuttaa jotakin panotekniikkaa. Varmaan naisillakin on sitä, mutta ainakin itse on ollut joskus
useammankin kerran itse sängyssä semmoisen pojan ja miehen kanssa, joka on, että jotenkin tajuaa, että nyt muuhun toteutetaan jotakin tekniikkaa. Että se on ajattelee, että näin kuuluu toimia, niin se on vähän semmoinen latistava fiilis. On. Se huomaa kaikesta siitä, että sua siirrellään ja kaikkea. Niin, että se on vähän niin kuin harjoiteltu koreografia. Että näin tää homma toimii varmasti. Sitten kun yrittää ajatella, että kuinka monelle se on tehnyt saman, niin kiitos kun kohtaat minut yksilöä. Eikä tämä ole pelkästään nuorten miesten ongelma, vaan ihan kaikenikäisillä miespoloilla on myöskin panotekniikkaan liittyvää murhetta ja huolta ja oman peeniksen koon riittävyyteen liittyvää murhetta ja huolta. Ja varmasti myös kestävyyteen, että kuinka pitkään Niin suuntaan ja toiseen, että jotenkin se, että jos on vaikeuksia miehellä laueta, niin se hävettää. Tai sitten jos tulee liian nopeasti, niin se hävettää. Että jotenkin että meikin se pitäisi saada tauttua kaikille mieleen, että eihän tässä että seksissä on kysymys suorituksesta, joka tähtää johonkin maaliin. Niinpä. Mä oon mahdollisesti sitä mieltä, että ei kukaan kun härsket tekstarit on seksiä. Että jotenkin semmoinen kun sen seksin kanssa läsnäolo, eikä niinkään se, että on kuin toimintojen sarja, joka johtaa orgasmiin. Ja tämähän on varmaan käytännössä se tilanne, mikä johtaa, kun joskus ihmetellään, että minkä takia naiset teeskentelee orgasmeja. Että kun tajuu, että toi rahukkaan nyt on ihan hädissään tossa, niin sitten on parempi vaan teeskennellä se orgasmi, ettei miehen herkkä maskuulinisuus pirstaloidu. Ylipäätään semmoinen yhteys pitäisi saada molemmin puolin, että se asia toimii. Varmaan se pitäisi yhdessä aloittaa, että kyllä se on tutkittu fakta, että ei myöskään naiset puhu parisuhteessa. Että naisten on tosi vaikea varsinkin just seksiin liittyvistä asioista, omista mielihaluistaan kertoo. Ja myöskin semmoisen seksi-itsetuntoon tyyppisestä epävarmuuksesta, niin ei myöskään naiset saa sanottua. Että kyllähän sen tavallaan miehen olisi helpompi tukea, jos se tietäisi, mistä on kysymys. Että semmoiset epävarmuudet, mitä itsellä on, että jos ne pitää sisällään, niin toisen on myöskin vaikeampi niissä tukea. Että jos ei toisille ole koskaan tullut mieleenkään, että on trauma, että nyt on trauma siitä, että on liian paksut pohkeet. Niin ja varsinkin se, että jos on ollut edellisen kumppanin kanssa joku juttu, josta sitten on tullut epävarmuus. Et esimerkiksi mulle tuli mieleen, että mun eka poikaystävä sanoi mulle seksin aikana, kun mä olin tosi fiiliksissä, että se alkoi nauraa ja mä olisin, että mitä, sulla on tyhmä ilme. Niin sit mulle jäi siitä sellainen juttu, että aina jos mä olin esimerkiksi päällä, että peitin mun naamaa hiuksilla ja tein tällaista. Ja koetapa pitää ilmeitä kurissa samalla kun nautit. Ihan oikeesti sellainen aika paljon vaadittu. Että sit yrittää vaan olla mahdollisimman normaali ilme, niin eihän sit pysty nauttiin samalla lailla. Niin. Tuossa varmaan just, että kaikki sellaiset ajatukset, jotka vie oman kehon ulkopuolelta, ulkopuolisen katseen kautta alkaa tarkkailla itteensä, niin siinä on heti, kun leikkautuu nautinnosta puolet pois. Ja siis fakta on, että kaikki näyttää esimerkiksi orgasmin hetkenä todella typeriltä. todella typeriltä, että se yhdistää ihmiskuntaa. Esimerkiksi semmoinen näkyy tutkimuksissa, että naisten on joskus tosi vaikea ehdottaa rajumpaa seksiä, että jännittää niin paljon on sitten se kumppanin reaktio. Ja kyllä mä monen mieheltäkin kuuluu, että jotenkin semmoiset että hävettää joku oma haluamisen tapa, että jos se tuntuu jotenkin, että jotkut on hätääntyneitä siitä, että onko tämä nyt sitten jotenkin epätasa-arvoista tämä seksifantasia, niin ikään kuin jotenkin seksin pitäisi olla poliittisesti korrektia tai jotain. Mutta että se ei ole ollenkaan kaikille niin yksinkertaista se omien mielihalujen ja fantasioiden hyväksyminen. Jos on mä nyt kuitenkin uskon, että kaikki ihmiset haaveilee jostakin muutakin kuin lähetyssaunaajasta pimeässä peiton alla. Että jokaisella on ainakin jossain vaiheessa mieleen vilahtanut joku muukin visio siitä, mitä haluaa tehdä. Ja sitten kuitenkin se ihmisen kyky tuntea häpeää kaikkeen seksuaalisuuteen ja ruumiillisuuteen liittyen, niin se on kyllä hämmästyttävä. Ja sitten jos siihen lisää vielä päälle sitten
epävarmuuden omasta haluttomuudesta ja ulkonäöstä ja panotekniikasta. Että mun kaveri kertoi, että mä olin hädissään googlannut ensimmäisen, kun olin ekan kerran seurustella, mä olin hädissään googlannut suihinottoa, että miten saisi internetissä selville, kuinka kuuluu ottaa miehen suihin. Jotenkin saa, että ehkä se on vaan parasta aloittaa ja kysyä siltä mieheltä. Niin. Tekemällä oppii, että sitä pitää tehdä, että siinä on hyvä. Mulla on semmoinen vinha teoria, että miehetkin on ihmisiä ja kaikki ihmiset on yksilöitä, että kannattaa ikään kuin tutustua jokaisen erikseen. Sekin. Et musta on niin jokseenkin väistämätöntä, että seksissä tulee eteen niin kun hyvä ja turvallisen kumppanin kanssa kiusallisia tilanteita. Että jotenkin niistä ylipääseminen sillä lailla, että vierasit, kun se otti sulta suihin tai jotakin tämmöisiä. Liikaa sättis itteensä ja jotenkin pystyisi niistä puhumalla pääsee yli ja nauramalla yhdessä. Että ei tule semmosia just, että sitten jatkossa, että ei enää pysty nauttimaan, kun toinen ottaa suihin, kun pelkää, että jos tekee taas jotakin hölmöä, että vieraset toisen nenään, siis sehän on kiusallista. Niin. Tai pillupierut on kanssa tosi kiusallisia, kun yrittää sanoa, että se ei tullut sieltä. Mä oon aina huudan äänen pillupieru, koska mutta se on vaan oikea oppinen toimintatapa, reippaasti sanoo. Ja sitten ei siihenkään kuole, jos kun seksissä tulee naurutauko. Niin, siis joo, tää on minkä puolesta mä itse puhun, että mun mielestä on tosi tärkeää voida nauraa seksin aikaan. Se on yksi tärkeimmistä jutuista, että ei se oo niin vakavaa. Silleen, että kuitenkin pointtina on nauttia. Niin kyllähän nyt nauru on nautinnollista myös. Niin. Et nauru ja sitten se puhuminen voisi olla keinoja siihen, että jos tulee jotakin noloja kiusallisia tilanteita, niin niistä ei jää semmoisia itsetuntoa, horjuttavia kauheita traumoja. Mutta tietysti jos se toinen on sitten mölö ja käyttäytyy semmoisessa tilanteessa huonosti, niin vaikka loukkaantuu tai sanoo jotakin ilkeätä, niin ei sitä asennetta yksin sitten pysty kannattelemaan. Ehkä kumppani vaihtoon siinä kohtaa. Kyllä. Et jos kumppani on semmoinen, joka horjuttaa seksiä itsetuntoa, tai siis tyyli, että mulla on yksi kaveri, jonka ex-mies haukkuu sitä läskiksi. What? Niin ihan vaan Juu, hyvästi, moro. Ei semmoista tarvii elämää. Joo, ei. Omalta rakkaaltaan ei pidä joutua kuuntelemaan minkäänlaista vittoilua. Ja kaikki ruumiillisuuteen ja seksuaalisuuteen liittyvän pään aukominen on aivan ehdoton no-no. Ja tietysti tämä on ihan kuin sääntö kaikille, että jos vaikka itsellä olisi sillä, että pidän eniten urheilullisesta miesvartalosta ja poikaystävään, niin vatsa on kasvanut, niin pitää sen päänsä kiinni eikä sano. Että ei tavallaan kuulu myöskään horjuttaa toisen itsetuntoa, kun asia ei kuitenkaan ole niin vakava. Että hirveän harvoinhan kelläkään kun omat halut on siitä kiinni, että onko toinen täydellinen. Et kyllähän kuitenkin ihmisyydessä ihaninta on ihmisen epätäydellisyys. Muutenhan menee, kun ruvettaisiin seukkaamaan robottien kanssa. Let me show you. This is Roxy. Sorry about that, Roxy. Doug has been working on Roxy for 7 years. We also have a very large tongue. This is the future. This is so cool. Kiitos paljon, että tulit meidän haastatteluun. Oli hyvin mielenkiintoinen ja antoisa keskustelu. Kiitos teille. Älä sano. Älä ei. No, mutta uutta kieltä. Jotkut jätkät on sanonut, että ei haittaa, sanoin, että ei. Suihku on eri asia. Se käy, mut tai siis mä en edes mene pois. Mä olen semmonen hirveen monsteri menkko ja